No, hyvää joulun alusaikaa. Tässä isoisän Muroleista haluaa vähän kertoa, että minkälaista se nuoruudessa se jouluvartoaminen ja ne joululahjat oikein on ollut. Joo, mä muistan kerrankin, mä olin varmaan joku 5-6 vanha, kun oli jouluaatto ja joulupukkia ruvettiin, kato sitten sen jälkeen, kun 4-5 aikaa käytiin saunassa, niin koristeltiin kuusia, laitettiin kuuseen, joulukuuseen, kato oikeisiin kynttilöihin, kato valot, ja sitten ruvettiin vartoa joulupukkia, pellättiin ja kierrettiin ikkunasta toiseen ja pellättiin, että onko siellä se joulupukki vai eikö se ole ja miksei se ole, jos ei se ole ja onko se ja voi helvetti, jos se siellä sitten onkin, kuule. Se oli kuule kauheeta. Ja sitten kuule, kun se 7 aikaa rupesi ikkunan alta kuuluu semmoinen kauhea kopina, niin sitten äkkiä katsoo sinne ikkunaan ja voi joulupukin parta siellä vilahti. Ja sitten alettiin oikein vasta kunnolla pelkää ja siellä pirtissä saaressa, kato kun mä asun katos, niin siellä papan sänky oli siellä yhdessä nurkassa ja mä menin sinne papan sellään taakse, kato piiloon, että ei joulupukki vaan kato mua näkisi. Ja sitten kun se joulupukki koputti oveen ja tuli sisälle ja siinä oli lahjasäkki ja sitten sillä oli siinä suksipakettikin ja se istui kato siihen vanhalle penkille, kato siinä oli semmoiset oikein neliskanttiset jalat ja ne oli tapittamalla laitettu siihen istuinpenkkiin kato kiinni ja se istui kato se joulupukki siihen ja rupesi sitten puhumaan, että kuinka vanha se on, että montako 100 vuotta sitä ollaan niin vanha ja sitten se alkoi katselemaan niitä nimilappuja niistä lahjoista ja sehän kun oli varmaan 500 vuotta vanha, niin sehän ei nähnyt kato sitten yhtään mitään ja se sitten vähän arvuutteli, että kellekin mikäkin sattuisi olleen ja sitten tuli se suksipaketin vuoro, niin sitten se kyllä näki, että jaha, tässä olisi nyt Pekalle olisi kuule sukset, että missä se Pekka täällä onkaan ja silloin kuule Pekka kuule papan sellään takkaa kuule pyörähti kuule sinne papan sängyn alle. Se oli semmoinen vanha levitettävä kato se sänky ja sinne sängyn alle piiloon ja mua hirvitti niin mahdottomasti ja että minä en uskalla niitä suksia niin mennä kyllä pukilta itse hakemaan ja sitten se pukki sanoi, että kyllä se nyt häviää sitten sukset pois, jos ei kerran mies uskalla tulla hakkeen suksia ja sitten kato kun mä oikein ryhdistäydyin ja sitten kato keräsin kaikki voimani ja pelkäsinhän mä kumminkin, mutta sain mentyä hakkeen se suksipaketin ja sieppasin aika äkkiä ja menin kuule sinne papan sänkyyn kuule sinne sellään taakse taas kuule piiloon ja suksipaketti jäi nojaan sitä sängyn jalkaa vasten ja mä olin kuule siellä hiljaa ja sitten se pukki alkoi kyselee vielä, että mitähän siellä Pekan paketissa sanoi oikein, että olikohan siellä nyt sukset, kun oli niin kovasti sen näköinen se paketti ja voi helvetti, kun mä ajattelin, että mitä mä tuommoista joulupukkia pelkään. Nyt kun isoisä on tullut vähän kato aikuisemmaksi ja ymmärtää tämän joulun juonen katon, niin kyllä mä sanon, että kyllä siinä joulupukki kyllä vähän vedätti kuule isoissaan silloin, että kyllä nyt jos mä saisin kostaa sille joulupukille, niin mä kyllä keksisin paljon pahemman jutun. Näin on kuule tosi, mutta hyvää joulua teille ja oikein mukava kun viittitte kuunnella ja katsella tämän video. Kyllä mä muitakin lahjoja tässä on, että kiitos vaan ja hyvää joulua, morjes!